Terve, Jukka! Terve, pojat! Terve! Me taas tykkäät niin uudesta kasetista. Me yritetään kovin tehdä tosta meidän Rainerista uutta tangomarkkinoiden tehteä. Mikä Rainer sun silmä on sattunut? Oltiellä leifikat puukka hippatelloo! Tekevällä ja sitä sattuu. Mitä tykkäät meidän uudesta S-Mersusta? Ei tuo Leffi sun pöllimä keulakoristeet tee tästä sen enempää S-Mersoa kuin mekkomiestä naista. Minä sanoisin, ettei tää näytä S-Mersulta! Haluat sä taas lähteä pulkkahippasille? Jokka, mennäänkö varmaa? Raveihin, lähdetään ostele jotain! Ei tällä kertaa, pojat. Voisitte jättää mut tohon sossu eteen. Sossulle! Meidän suunnitelma alkaa olla valmis. Palaset on asetettu kohdalle. Kohta on aika toimia. Me olemme velji. Me olemme musta hieka. Jägerhamok! Jägerhamok! Vihdoinkin rauhallista. Mannet ei osaa vittu ikinä olla hiljaa, eikä tää vittu sossu on ikinä auki. Mitä vittu nyt vielä? Missä olla minun raha? Mitkä vittu rahat? Kuka vittu siellä on? Igor, sinä on minulle auki 5 tonni. 5000 euroa vaan ruplaa. 5000 euro. Maksa nyt tai me tulemme katkaisetu varmas. Hei, riippuu siitä ihan minkä varpaa. Nimeltä multa jo puuttuukin. Saatana, etkö saa jummara. Toimita rahat tämän viikon kuluessa tai me tappasut. Hei, kuules nyt. Nyt on ihan sikahuono kuuluvas. Tää pätkii jo valitsemaanne numeroon juuri nyt ja yhteyttä. Kontakt med nummerdiartiaga for juuri reach you. Saatana! Kaikki nykyisi paska paitsi kusi! Ja saatana taas närästää! Hei, otatko kahvia? Ei kyllä nyt oikein pössy, kun närästää niin hirveästi. No mutta hei, ota Spamarin ja mua se ainakin auttaa. Spamarin sisältää Factive Capital maitoäppäbakteri, joka auttaa tutkitusti ruoan selatusta. Auttaakohan se vitutukseenkin? No ihan varmasti. Spamarin sisältää benzodisabeenispiria, joka tutkitusti auttaa vitutukseen. Spamarin. Hei! Tuu tänne! Joo. Joseppi Kobra rikospoliisista päivää! Olis pari kysymystä esittää, onko teillä hetki aikaa? Joo. Kädet ylös, laske aseesi! Mulla on tässä ihan vain kokispullo. Polttopullo! Meillä on täällä Kristiinan kadulla 10:04 käynnissä. Täällä riehuu joku hippi polttopullon kanssa. Laske hippi rauhallisesti aseesi maahan. Mutta siinä on vain Mitä sä sanoit? Ei mitään. Mitä sä sanoit? No että... Me saa elää sanoa mitä? Sanoitko, että mulla on pieni pönisö tällä huononaisten kanssa? Ei. Ja minä ylläkkäällä työllä yritän kompensoida tätä huonoa mieskuntaani. En. Tuo on kuule aseellinen ryöstö ja konstaapelinen halventaminen rikospaikalla. Tästä tulee jätkä linnoreissu. Aamiainen. Englantilainen. Mitä paskaa? Näytäkö me jollekin englantilaiselle? Anna nyt sitä vittuun kaljaa. Neikkäpäikä! Arpa vittu jumän persakolle nimiä! Oliko siellä vankalamies saatanan huora? Ikävä äitiä. No aina mulla on ikävä äitiä.
Äiti menee nyt iso minä perse valitsemaan karaoke-kappaleita. Tulee huoraa! Maikkaamaan äitiäsi sitten pillutkuttajan kun kerkeät. Kyllä, äiti. Kärpää vittu nimi! Äitini sairastaa Tourettesin syndroomaa, jonka peruspiirteisiin kuuluu hallitsematon kiroilu. Äitini on kuitenkin erittäin suosittu, erityisesti siirryttyä Turun Tourettes-klubin puheenjohtajaksi. Hän on myös mielestäni erinomainen karaoke-laulaja. Jokke, tervetuloa takaisin veljesi pariin. Meillä on ollut sua kauhea ikävä, mutta ei oo kyllä yhtään homolla tavalla ollut ikävä. Päätettiin poikien kanssa pitää sulle ylläripileet. Halusin esitellä sulle meidän kerhon uuden jäsenen. Tässä on Rottakari. Joo, me tunnetaan jo. Toimi mulle linnassa huumeita. Siinä on miehellä älyä kuin Kekkosella hiuksia päässä. Rokattiinko sinne vielä viinaa? Lääkäri suositteli, etteni ois. Jokke, ei tästä sun juomisesta tule yhtään mitään. Sun pitää tyhjentää se baarikaappi. Ai niin, kun pitäis kaataa viemärestä kaikki alas. Ei perkele, hyvää viinaa, minä tulen mukaan. Ryypätään oikein kunnolla. Ryypätään monta päivää. Mennään baariin ja mennään sieltä baarista huoriin. Kuka toi on? Christian Garderot. Ai se Christian Garderot, joka on keksinyt Samarinin. Ei, tämä on eri Christian Garderot. Tämä mies on keksinyt spamariinin. Miksei se puhu mitään? Se on niin saatana rikas, ettei sen tarvii. No Jokke, mulla saattaisi olla sua kiinnostava keikka. Aihe on erittäin arkaluontoinen ja haluaisin, että se hoidetaan sisäpiiristä. Olen vuosikausia säilyttänyt ja varvellut erästä esinettä, joka on minulle erityisen rakas. Saat 2 tonnia ja avaimet kämppää, joka on maksettu puoleksi vuodeksi, jos löydät esineen ja pidät turpas kiinni. Tuutko töihin? Missä se kämppää? Varissuolla. No millaista esineestä mahtaa olla kyse? Isäni palveli Suomea talvisodassa Länsi-Päijänteen 3. jääkäripataljoonassa. Yhtäkkiä hän huomasi maassa jotain. Keltainen kumiankka. Isälläni oli tapana tuoda minulle matkoiltaan aina tuliaisia, ja hän ajatteli, että tuskin keskellä sotaa ehtii poiketa Ryssälän lastenleluliikkeessä, joten hän päätti pitää ankan, tuoda se minulle lahjaksi. Harmikseen moni muu sotilas halusi myös tuoda lelun lapselleen, joten ankka piti piilottaa. Eikä muuta vaihtoehtoa ollut, kun tunkea se niin syvälle perseeseen, että edes ankan nokkaa ei näy. Isäni kuoli puna-armeijan granaattiin harmaana helmikuun päivänä vuonna 1940. Viimeisillä voimillaan hän veti veljensä Uolevin viereen ja kertoi salaisuutensa. Isälläni asia oli niin tärkeä, että hän pyysi Uolevilta suurta palvelusta. Tuoda ankka perseessään takaisin Suomeen minulle. Lopulta kun Uolevi tuli kotiin ja ojensi minulle ankan, jota ensin isäni oli pitänyt 2 kuukautta ja lopulta Uolevi 5 vuotta. Anteeksi keskeytys, mutta eikö talvisota kestänyt vain 5 kuukautta? Miksi Uolevi piti perseessään ankkaa 5 vuotta? No, Uolevilla nyt on vähän huono muisti. Missä sä säilytit sitä, kun se vietiin? No perseessä. Vietikö sun perseestä? Ei nyt puhuta vittu siitä. Pääasia on se, että se on viety ja mä haluan sen takaisin. Onko ankalla jotain tuntomerkkejä? Tai no joo, enköhän mä nyt 30 vuotta perseessä ole anka itsekin tunnista. Onko sulla viime aikoina ollut ongelmia joidenkin ihmisten kanssa? On! Saatana ryssät! No, vähän sama täällä. Обрежена меня зовут обрежена, не меня ябдар, жена на меня мне барабжена. Обрежена, обрежена, ожамна ябрежена, на меня ябдар, жена на меня мне барабжена. Негр homok! Saatan. Kohta olen purjassa, saatana. Et kun meitä pitäisi törttöä liikkeellä. Mä pistuu vastaan uudessa autossa. Kato. Mitäs Lassie? Vittu mikä juntti. Joku typerä narttu tekee 20 vuotta sitten pari elokuvaa ja sen jälkeen koko rotua sanotaan Lassieksi. Mun nimi on Jaakko, saatana. Jaakko! Jokke, Pomo tässä. Tilanteeseen on tullut muutos. Ne saatanan irakilaiset ovat lähettäneet uhkauskirjeen. Vaativat 10 000 euroa tai räjäyttävät ankan. Aikaa 24 tuntia. Se kuuluu se varastaminen niiden geeniperimässä. varastathan säkin koko ajan. Kuules nyt, minun isäni on henkensä antanut tämän maan puolesta. No niin on joo. Mikä on suunnitelma? Suunnitelma on nyt se, että sinä lopetat tuon nikuroinnin ja tulet heti tänne.
Yukako, kebabia tarjolla on, neviku, kebabliha täynnä suu. San shitty kebab. Mä ottaisin yhden kokonaisen varissua pizzaa. Älä soita tänne enää, mä ei tuoda sulle krapulaisille pizzaa ja hakke sua keskustaa. Helveti, haista vittu, paska! Pakko ottaa vissiin oikea taksi, vittu. Hei! Mitä sulla siinä on? Ai tässä alkokassissa. AK-47! Maailman myydyin sarja tuli asia. Minulla on sama kaunotar kotona kollattuna. Drop it, dickhead! It's the police! Meillä on täällä toinen 10-4, officer down. Toistan! Officer down, send back down immediately! Emergency, anyone copy? Channel 9, terrorists have seized the Nakatomi building! Siinä on sen näköinen mies, että on tullut eilen otettua apuanto. No niinkin vois sanoa. No sama on olotila itselläkin. Jos sitä pienet tummut ottaisi. Vitut, vedä kännin päälle. Huomenna pitäisi kyllä ajaa. On sitä ennenkin kännissä ajettu. Morjes, saanko mä kattoo sitä viestiä? Minulla olla sinuanka. Sinä vietä 10 000 euro kupittaa City Market roskipöntö tai me räjäytää anka. Sinulla aika huomenna kello 12. Homo! Kato, joku homo on näköjään kirjoittanut tän. No, onko teillä joku suunnitelma? On, seuraa minua. No missä ne ukrainalaiset sitten nyt on? Eikö se ollut sun homma? Mun intuitioni sanoo, että ne on ukrainalaisessa porskeittoravintolassa. Mistä se ton niinku repäsit? Ukrainalaiset aina on ukrainalaisessa porskeittoravintolassa, ja Turussa on vaan yksi ukrainalainen porskeittoravintola. Jos sun arvaus osuu oikein, niin pasko nousuu. Hiljaisuus! Seuraavaksi rikoskomissario Josepi Kobra tulee pitämään teille esityksen. Tässä on ukrainalaismafia Neger Homok. Se ilmeisesti tarkoittaa mustaa hiekkaa jollakin kielellä. Tämä on erittäin tärkeä investigationi. Olen käyttänyt siihen vuosia ja soluttautunut Neger Homokkiin. He luottavat minuun kuin kehen tahansa velistään. En puhu sanakaan ukrainaa ja he eivät tunnu puhuvan sanakaan minkään sortin kieltä, mutta souvat tullaan niin hyvin toimeen, että jippikaijee motherfuckers. Tässä on Christian Garderot. Enkä tarkoita nyt sitä Christian Garderottia, joka keksi Samariinin, vaan sitä Christian Garderottia, joka keksi Spomariinin. Käytännössä Spomarin onkaan lähes Kossun ja Samarinin sekoitusta ja estää näin krapulan, mutta who gives a flying fuck? Nyt nämä meidän ukrainalaisinsinöörit ovat saaneet päähänsä käyttää Garderotin Spomarin kaavaa, mutta niin, että Koskenkorva korvataan kokainilla ja näin liikkuisi helava drug name cocaine Spomarina huomaamattomasti rajan yli. Me menemme tukikohtaan hitaasti sisään, meillä on tarpeeksi näyttöä laittamaan jokainen näistä herroista vuosiksi kiven sisään, että there's a hell of a pizza for you lady! Suunnitelma on nyt se, että me mennään sisään ja ammutaan jokaista naamaan. No ei me sillä tavalla Ankan sijaintia selville saada. Vittu, ensin ammutaan ja sitten kysytään kysymykset. AK-47. Minulla oli joskus sama kaunotar kullattuna, mutta kaniten sen kräkipäissäni.
Kaikki No saatana. laatte pois täältä, minä haittaa Adidasta naman siitä. Kädet ylös, missä on Ankka? Puhelu, täällä on siitä 630 korealaista venäläistä. Laskekaa pelletä sen! Me ei lasketa mitään ennen kuin me saattaa rahaa. Me lasketaan kohta ruumiita, jos se sitä helvetin anusankkaa rupee löytymään. Jokke! Oot päässyt linnasta! Helvetin kiva nähdä! Mulla on ollut so hirveä ikävä! Обращена мне дорожа, меня зовут Обращена, идёт. Обращена мне дорожа, меня зовут Обращена, идёт. Обращена, идёт. Мне... Vittu ne karkaa! Sen backupi miinitty! Vittu ne karkaa! Jokke, take a ride with me! Voidaan yhdessä catcha Predatoraa helaava time siinä samalla. Aika ennen kuulonen toi sun pilli. Joo, vanha meni rikkeen käynyt pyytää uutta! Ostit sitten ambulanssin pillin. Ai saatana! Joo, mä kutsun sitä huorapilliksi! Mä oon aivan varma, että ne kääntyvät tähän suuntaan! Ryssähipi haisee niin helvetisti! Tervetuloa uuden Myllysillan avaajaisiin. Tässä on siltaan käytetty budjetti. Oho. Se olikin minun vuosituloni. Niin hieno silta, Hyvää iltaa illan uutisista. Minä olen Kari Ruun. Ja minä olen Iso Pillu. Turun uusi Myllysilta on nyt avattu. Kaupunginjohtaja Jyrki Ankeinta avasi sillan juhlavissa merkeissä. Juuri saamiemme tietojen mukaan terroristiryhmä Al-Qaida on räjäyttänyt sillan. Kuolonuhreista ei ole vielä tarkkaa lukemaa, mutta se on varmaan tosi monta. Ja loukkaantuneitakin on. Al-Qaida-ryhmän johtaja Osama Bin Laden sai surmansa Myllysillan tapahtuneessa tulitaistelussa. Tässä todisteeksi kuolinkuva Bin Ladenin ruumiista. Tiedoksi kaikille, että kuva on aito kuolinpaikalta otettu kuva, eikä sitä ole mitenkään manipuloitu. Mun mielestä vähän muokatulta näytti. Mitä helvettiä täällä Ankan perseessä on? Ei salakuuntelu laite! Saatanan ryssänneekeri perseen vittu laittanut minun Ankan perseeseen! Nyt riittää. Kaikki on teille neekereitä, ryssiä, virolaisia tai muuten vaan idiootteja, jos eivät osaa suomea puhua. Jätkä on ite kantanut perseessä ankkaa 20 vuotta. Jos mä jotain opin linnassa, niin mä opin sen, että jos pitää säilyttää tavaroita perseessään, on paras miettiä joku asia elämässään uusiksi. Mä en tiennytkään, että nykyisin voi vankilassa miehelle kasvaa kullin tilalle pillu. Mites kyllä me Jokke ymmärretään. Sulla on kuukautiset. Menet nyt kotiin ja poet menkkavaimasi pois ja tulet sitten ihan uutena miehenä töihin. Pilvet lähelle tulevat ja mies vailla tulevaisuutta tekijöiltä. Uusi koko pitkä perheen elokuva.
Mies, joka söi keittoa, mutta ei yhtään pitänyt siitä. Nyt DVD:llä. 13 Oscarin ehdokas. Katso sen. Vihaiset vanhat mulkut. Ihaha! Tule perkele ponin takaisin sieltä.